tarjouksessa olis nyt namut. Namuja. Mitä siellä haluat katsoa? Suklaata. Salmiakkia. Onks nää vanhat autot hyviä? Mitäs muuta täällä olisi? Hei, nää kolapullot on kans hyviä. Oliks nää niitä kirpeä? Nää on lumipantteri salmiakkeja. Ai ai, nää on kans hyviä. Nyt tippui yksi lattialle. Saiskohan sen syödä sieltä puoleen hintaan? No on nää vaun rattaa tossa keskellä. Mä siirrän. Sori. Siirretään vaunut syrjään. Salmiakki pommi. Hei, King Kong. Sä tykkää selkeästi noista. Onks nää kirpeet? Kirpeyttä, joka saa kielen kippuralle. E296, E314, väri E100, 1053. Näistä muuten pitäisi oikeasti ruveta katselemaan, että kuinka paljon näissä on näitä juttuja. Näissä on varmaan oikeasti atsovärejä ja kaikkea. Mikä olisi kaikista kirpeimmän värinen? Tämä tästä. Katsotaan, onko atsovärejä. Nämähän löytyy täältä listalta. Toi mua harmittaa, kun täällä pitää olla tällaisia aineita laitettu. Remix möröt. Möröt, hei. Tämähän on kiva osasta. Tässä on niinku sellainen monipuolinen valikoima. Täh. Noin pieniä pusseja. Laitetaan siihen yhteen jätesäkkiin, niin otan mättämään. Joo. Tällaista herkkua täällä. Mitäs sitten vielä? Onko se nyt kaikki jättä? Katon nyt Tutti Frutti Rings. Tää on kans hyvää. Onkohan, tässä on hyvät värikoodit. E160A, muistaakseni se oli jatsoväri. 120, 141, 130. Näistä tulee pään särkyä, mutta eihän se mitään, pääasiat on hyvän makusta. Ai ai. Irtonamuja nyt näin halvalla täältä löytyy. Namuja. Hei, nää, mitä nää on? Nää on varmaan hyviä. Noin on pakko olla sika. Ai ai. Nyt kaikki Nastolan jonnet S-Markettiin. Täällä on namut alennuksessa, vaaka numero 1. Ostakaa koko hylly tyhjäksi. Ja K-kaupasta vähän kyytipoikaa ES:ään. Jo pärisee, hedelmä tutillakin voi alkaa lupsuttamaan. Tulee Nastolan jonneille tisuliajat mieleen. Remix kirpeä kreippi. Nytkö jo loppu? Koko se tuli täytä. 1.190. Ai ai, näin halvalla, näin paljon.